Terve, ja minä taisin tehdä tämmöisen suomalaisen let's playn, missä on ihan lättyinen maailma, sileä. Ja tässä rakennan taloja ja lentokenttä ja kaikki, niin tekisimmäkö raketti? Orpa. No, raketti. Eli silloin tarvitsee kvartsia. Eli sitten tarvitaan coal. Ei coal. Otetaan vaikka obsidian. Noin. Sitten 1, 2, 3, 4. Tai 5, 6. Tuommoinen ehkä. Yksi, 2, 3, 4, 5, 6. Noin. Mähän mentiin suoraan asiaan. Tuntuu vähän, että 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tuossahan se pitäisi olla. Oi kakka. Sitten 1, 2, 3, 4. Otetaan alusta. 1, 2, 3, 4, 5. Reilu tuohon. Noin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tähän. Oikein. Aika iso raketti tulee. Mutta tästä. Eli tähän pitää päästä sisälle kanssa. Siksi tässä tulee iso. Noin, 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 noin. Noin, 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 noin. Noin, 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 noin. Noin, noin. No niin. Mä teen pikku katkon. Taas. Terve ja toinen osa. Että tämmönen sitä saa tulla. Ja tehtäisimmekö me niinkö tähän tämmönen blokaata. Ja blokaata. Noin, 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 noin. Noin, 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 noin. Noin, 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 noin. Mitä mä oon niinkö tehnyt väärin? No. Noin, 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 noin. Herregud. Jeesus Kristus. Noin, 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 noin. Herregud.
Voi apua. Mä teen katkon. Tässä oltiin takas. Ei se niin pitkä katko ollut. Mä vaan ajattelin, kun mä katson vaan niin tätä, että se on kunnolla laskettu, että tää video on turhaa, kun mä oon tehnyt tän väärin. Noin. En mä oo kattonut mistään mallia, kun mä tarkoitan, että jos mä haluan tähän keskiosaan, niin se on väärin tehty. Tässä on keskiosa. Tilaakaa kanava, jos ette ole tehnyt sitä, ja antakaa pikku peukku ylös tähän videolle. Niin nähdään tuossa videossa. Noin olisi pitänyt sanoa lopussa, mutta kuitenkin tästä uudesta Let's Playstä. Ai! Tähän näin kävellä. Kyllä. Pum, pum. Ja kommentoikaa, jos et ole. Ja sanokaa jotain. No sanokaa, jos mä jatkan, tai kirjoittakaa, jos mä jatkan tätä serveriä, tai ei tarvitse tulla mitään suomalaista videoa. Tai jos mä teen jonkun Let's Playn eläimillä, mutta kuitenkin teen tätä välillä. Tuosta. No niin, tosta ylös! Nopeasti! Kyllä! Oho. Mä teen pikku katkon, niin mä katon mitä mä sitten teen. Tässä taas oltiin ja ollaan tekemässä vähän tätä yläosaa. Tää video ei ole mennyt 7 minuuttia ja kohta 8, niin tässä vaiheessa jo ollaan. Niin, että katkotaan vähän taas. Niin, jatketaanpa. Jee. Voi apua. Noin. Minä en välitä sinusta ja sinun kommentoista. Kyllä minä välitän teidän kommentosta. Minä olin No niin. Growtopiassa yhdessä, kun mä oon oikeesti semmonen tosi hyvä tyyppi Growtopiassa, mutta yhdessä kun mä pukennun noobiksi, kaikki vaan noob. Mä en tiedä miksi ne vaan noob. Ne on varmaan noobeja itse. Pelkää, että kai muut sanoo niitä noobeksi. Mutta mitäs sä nyt? Nyt olis tämä jo tässä. Ja mä teen semmonen tankin tähän viereen. Tai että pääsee sinne tonne rakettiin. Eli jos tässä on tämä. Eli 1, 2, 3, 2. Noin. Tämä saa olla se lattia. Obsidian. Mikä tän nimi on? Obsidian. Niin.
Tätä tulee tulla niin epävalosaata, niin pistetään nämä renkaat, nämä renkaat. No ei. Kesärenkaat. Ei, mitä mä noin nuubista laulaa. Kesärenkaat. Se on niin noob. Black block. Grove top. I. Grove top. I. Ja tästä vaan tällä. Ding. Tehdään katko! Takas ollaan tultu ja nyt mä ajattelin, mä oon tehnyt tämmönen redstoneilla tämmösen. Jos tästä vetää se, vau. Eli jos noin, niin tästä pitää kävellä. Mä tein tuolle alle jonkun blokin, mutta nyt mä teen, että tuo ei näy, niin takatko taas. Bavum, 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 bavum. Bavum, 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 bavum. Bavum, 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 bavum. Ja tällainen siltä tuli sisäkautta, sen pitää pistää kiinni. Sitten vaan boom. Boom. Settle day. En mä voi, mutta ei siinä ole väliä. Tänne sisällä mennään. Ja mitäs tänne tehtäisiin? Onko Minecraftissa tavaraa, missä voi istua? Joo. Te katkon taas. Niin, mä teen pari juttua tänne sisälle, tai aika monta. Tadaan! Täällä istuu. Kohta lähettiin. Tästä vaan ylös. Noin. Sitten laittaa vaan. Sen pitää oikeesti olla auki koko ajan. Tämmönen tästä tuli. Eli tämä oli eka jakso tästä, niin eli heippa!